perjantain kunniaksi tehdään hyvää lihaa. Meillä on possua ja sienikasvishöystöä. Mulla on pari pannua tässä valmiina odottamassa. Toisen laitetaan vartaat ja toisen lähtee kasvikset. Ja vartaissa on tänne barbecue-mauste, joka tarkoittaa siis sitä, että siellä on vähän mukana sokeria tai makeutta. Eli aika miedolla lämmöllä näitä kannattaa sitten paistaa tai grillata. Että tehdään kasvishöystiä, niin kannattaa aina muistaa, että aloitetaan siitä, joka kestää pisimpään kypsyä, eli porkkanat. Ja sen jälkeen sitten voidaan laittaa sinne myöskin jo sipulit. Ja nyt me käytetään herkkusientä, suomalaista herkkusientä. Ja koska tämä on viljelty sieni, niin tästähän lähtee hyvin vähän nestettä. Ja sienestä kannattaa muistaa semmoinen, että jos tämä olisi vähän auki täältä, niin se olisi vielä kypsemmän makuinen sieni. Ja älkää pelästykö, jos vähän alkaa tulla väriä ja täältä avautuu, se ei ole pilalla, se on parhaimmillaan se sieni silloin. Laitetaan sienet mukaan. Vähän suolaa ja pippuria. Ja otetaan hetken haudutus. Nyt alkaa olla kasviksissa vähän väriä myöskin mukana jo. Se on hyvä asia. Nyt me lisätään sinne kesäkurpitsat. Nämä kypsyy kaikkein nopeammin, niin ei laiteta liian aikaisin. Ja sitten lisätään ruoanvalmistuskermaa. Tämä on tällaista, joka kestää keittämistä. Näitä Crembusur-tuotteita löytyy erilaisia, mutta tämä on tämmöinen keittämistä varten juuri tehty. Jos tästä haluaa vähän ohuempaa, niin tänne voi lisätä mukaan sitten pienen tilkan vielä maitoa, niin ohentaa sitä. Tästä tulee vähän sellainen juustomainen aromi. Sopii oikein hyvin tällaisia kasviksia. Ja tuolla meillä ei ole mitään kastikkeita mukana. Tarjotaan sen aika kastikkeellinen lisäke. Sitten otetaan vähän kevätsipulin vartta. Lisätään se vielä tuonne mukaan. Vähän suolaa ja pippuria ja sen jälkeen kasvisisäkin alkaakin olla valmis. Nyt laitetaan kasvislisäke tuohon perunoiden viereen. Ja nythän meillä on sitten vartaat myöskin valmiina. Laitetaan tuohon kasvisten päälle. Siitä on kiva lähteä sitten syömään, pitää tuosta tikusta vaan kiinni ja alkaa herkuttelemaan. Nyt kaikille oikein hyvä viikonloppu ja älkää lapset jännittäkö. Kyllä se todistus on varmaan aivan loistava. Nähdään jälleen maanantaina. Moi moi! Continued.